Terve. Oho, persetti. Onko keittää kahvia? Mitä milloin tekee? Nyt kuuluu aina sysiruokkaista 10 minuuttia sisäkkuuset. Voiko se mennä noin? Ei. Minä olen jo iso poika. Minä osaan itse laittaa omat evääni. Sä Janne ei ikinä ollut paikallislehden sunnuntai-osiossa. Joo, laske vaan taas käsi ihan rennoksi sivulle päin. Niin. Juu. Käypäs vilkaisees tota niin.
Hello.